Voinko mä salata se DM:iin? Siis totta kai. Okei, mut kuunnelkaa. Noin 1K1K, siis on 3 alkua. Täällä on lupaus. Breikkaa se toi mikä onkaan. Ei meno, vedä nyt se laavaa. Antakaa ruokaa. Jos vedin notsi, kato. Silloin ressissä se efekti. Vediks säkin notsi? Joo. Älä kuole. Menee tonne ja voin mennä sieltä. Onko lupauksella se? Näkeekö lupaus maana? Onko tullut kyllä Learlava, sä näet se varmaan vähän paremmin. En mä tiedä, Se vastus ei koko ajan kilpi Mä muuten voin vaan povaa sitä. Mä povaan sitä. Molemmat vaan kuolee sen hotneen. Laavataistelu. Ei ole enää laava. Äijä loukkaus, Se liios. ei! No. Oliko toi niin vörtti? Menetin vaan yhden God Applen tossa. Lupaus menetti 2, se oli todellakin vörtti. Joten tämän jälkeen mentiin tekemään base. Mutta, jos sulla on elämä, anna vaan Greinelin tehdä. XP Farmin maksaa etapalle kyläläiset radet. Samalla kun sä annat kodittomalle ruokaa. Katsotaan vähän tommosta. Vittu mä kuolen yhdessä. Ai legit. Älä vittu lyö. Ei siis kuoleeko jos mä lennän? Vittu kuole yhdessä. Vittu no. Ottaa duuni. Mitäs sä nyt teet? Get scammed, boso. Kodito, siis Sväklama koitti lyödä mua, kun väitin, että mulla oli puolsydän, ja mä suutuin tästä. Joten tapoin Sväklaman. Paitsi että Sväklaman lokasi, joten jäin oottaan Sväklaman lokaus paikalle, kunnes hän tulisi servulle takaisin. Mutta Sväklama ehti nähdä mut ja lokas taas, joten menin tällä kertaa veden alle odottamaan, että Sväklama lokaa takaisin. Mutta Sväklama ehti nähdä mut taas, joten hän lokasi. No, kai mä sitten vaan luovutan. Haha, huijasin. Menin saarelle odottamaan, kunnes oli täydellinen aika iskeä. Meidän base rikottiin. Kai mä nyt sitten oikeesti luovutan. Haha, huijasin. 3 päivää sitten löydettiin Grieffaajien base, joten nyt oli täydellinen aika grieffata heidän base. Ja tappaa base. Haha, huijasin, video ei lopu, ei vaan. Tän videon piti oikeasti loppua tuohon, mutta video on vasta alle 3 minuuttia pitkä, joten endi avautuu parin päivän päästä, mutta pari ongelmaa. Meitä on paljon vähemmän kuin vastustajia, ja mun paidasta ja saappaista puuttuu Unbreakin 3, mikä meinaa sitä, että ne panssarin osat menee liian nopeasti rikki. Joten tein Sväklaman kanssa Cave Spider Farmin, jotta saataisiin tarvittavat lumoukset nopeasti. Mutta kun farmasin leveleitä farmilla, kuulin palikoiden rikkomisääniä. Okei, mä tuun. Vittu jos mä pääsen vaan hakuun. Et pääse, sun hakussa ei ole F-iensyä. Mä oon Täällä on tulossa. 3 ihmistä nolaa. Pystytkö sä jotenkin kaivaa sen pinnalle? Mä oon ihan lähellä. Mä voin jättää PR-verhätä. No siis, mä voin tulla sinne pinnalle ottaa. Mä en mielellään mene sinne riskaamaan. Onko siellä lupaus? Onko siellä lupaus? Voi vittu. Lupaus Sarttula Alpo, mutta eihän oo tiimissä. Miten? Tuon traagisen tapahtuman jälkeen endi avautui, missä osa lensi kauemmaksi ja osa jäi tappamaan dragonin.
Mutta se tärkein asia on, että Grendel ja Mokkel sopi jotenkin kaiken. Ja Sarttola ja Mokkel petti heidän lopputiiminsä lohikäärmeen munan takia. Siispä meidän piti mennä heidän baseille tappamaan viholliset. Mutta Grendel päätti, on hyvä pelaa. Eli hyppäs yksin heidän baseille eikä saanut ketään tapettua. I wonder why. Lopulta tappelu ei edistynyt yhtään ja viholliset karkasi.